vaan kaikki, niin meikäläisen nimi on Janttu Laksi ja tervetuloa uuden videon pari. Ja videon aiheena on TikTokin outo live-rajoitus. Joo, mulla on 2 kertaa outosta syystä live-rajoitus. No, mikä se on? No, kun mä kuvaan ulona jossain on pimeä ulkona, ja mä halusin kuvata nimeä sieltä ulkoa, jos mä olen sattumoisin vaikka lenkillä siihen aikaan, niin mä en saa enää kuvata TikTok nimeä ulkoa, koska tulee rajoitus siinä. Ja se kertoo, että siinä oli ehkä muu toimen, miten kuva tai sitten kuvalaatu. Siis miten TikTok on noin tarkka jostain niin on kuvalaadusta? En YouTube on ikinä ollut niin tarkka. YouTube on antanut mun nimetä pimeällä ja nostan noin vaan, mut tää TikTok, se ei oo antanut kuvata. On se muutama kerran antanut, mut lähiaikoina ei oo antanut kuvata ollenkaan. Heti tulee niinku rajoitus. Et mun mielestä se on ihan outo tommonen. Jos toinen haluaa kuvata ulkona ja sattuu olemaan pimeä, niin ei siinä voi mitään. Et mun mielestä tämä on ihan outo rajoitus. Et no, en mä sitten enää kuvaa ulkona, jos on pimeä. Et kuvataan sitten vaan ainoastaan YouTubeen, jos se ei mieli tehdä jotain somea juttua, niin kuvataan sitten suoraan YouTubeen juttuja, kun TikTok ei anna jostain kumman syystä tehdä nimeä, jos on pimeää ulkona. Että joo, mut no joo. Ja mitä on näitä olla nyt? Tässä se on moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.